aina tykännyt ajaa pyörillä, oli se sitten moottorilla tai ilman. Pyörän päälle kun nousee, niin silloin ei oikein muita asioita hirveästi pysty pyörittelemään mielessä, että työasiat sun muut unohtuu kyllä hienosti. Enduro-hankku ajetaan ympäri vuoden. Siinä keli on usein aika kylmää ja on tuulta ja lumisadetta ja ties mitä. Sillä on tärkeää, että se tuuli pysyy siellä ulkopuolella eikä pääse iholle asti. Semmoinen asianmukainen alusasu on erittäin tärkeä. Ja sitten se, että sekä ulkopuolelta että sisäpuolelta tulee sitä kosteutta ja asettaa kyllä varusteille aika vaatimustasoa. Täytyy olla hyvät kamppeet.